Unikko. Tai uniikki. Uniikki, juu, se oli se. Huomenta. Kello on 6 aamulla, ollaan Itiksessä. Mä oon tulossa keikalle tänne 13. elokuuta. Mä ajattelin mennä chiigaan mestot vähän etukäteen, mutta koska mä oon niin feimi ja noin mammat riivaa tuolla, niin mä ajattelin tehdä se vähän niinku undercover tällä kertaa. Katsotaan. Nonni, mummo 69 on valmis. En tunnista enää itteenikään peilistä. Katsotaan tunnistaako kukaan muu. On piilokamerat kaikkialla. Ne seuraa. Tuu mukaan. Let's go! Etsin tuollaista Suomi Hip Hop -albumia. Sen nimi on se vai? Unikko. Tai uniikki. Uniikki, juu, se oli se. Joo. Sen albumia. Joo. Minä en tiedä, minä kuuntelen vaan. Tapani kansaa. Tää on nyt semmonen kokoelma, missä on muitakin. Tää olisi nyt lähimpänä. Otetaan se. Kiitoksia. Kyllä. Ei ole pienestä pulaa minulla. Stereoita etsin. Stereoita? Millä voisi kuunnella CD-levyä. Voitko kääntää kovempaa vielä? En anna pussilta saantua. Niin vilkas sitä, koska hiljastoon. Luulit se tulevas kirjastoon. Meno lämpee kuin ilmastoon. Pide mielessä mikä tän ilma. Tää kuulosti oikein hyvältä. Kiitoksia. Tää on aika hyvä. Jengi ei halu battlea fucking mummiin. Mä voin kertoa. Tuotte ku lasten klinika kummiin. Kun meitsi sylkee, voi tulla tänne mummi kylkee. Meitsi ei ala näit tyyppei nylkee. Mä oon tikis. Jengi täällä rivis. Itis. Nonni, se oli siinä. Nyt on mesto checkattu. Olipa hauskaa. Tuu säkin chiigaa mua. 13.8. Itis, siellä minä. Uniikki! Nähdään siellä. Boom!